tosissaan Teemu Pasanen ja maastohiihtomaajoukkueen päävalmentaja. Ja mun esityksessä käydään nyt sitten vähän läpi sitä, että miten se kauden eri vaiheissa, eli yhden kauden aikana se rytmitys niin kuin käytännössä menee. Ja tämä on niin kuin käytännössä, mitä tässä tulee esimerkkejä, niin tämä on niin kuin aikuishiihtäjiä ja vähän niin kuin maajoukkuetason hiihtäjien rytmitysesimerkkejä, mitä se käytännössä on. Ja siellä on myös sitten kilpailukauden esimerkki, niin se on aika lailla semmoisella maailmankappitasolla tai maailmankapissa kiertävän kilpailuesimerkki. Et mulla tulee muutama esimerkki siellä ja sitten vähän sitä yleisiä teorioita, että miten se eri kauden aikana jakautuu. Eli kausi jakautuu sillä tavalla käytännössä niin kuin 4 jaksoon. Ja siinä on niin kuin se kesän harjoitusjakso, mikä on toukokuusta tuonne heinäkuulle, jatkuu ehkä elokuullekin. Se menee vähän siellä lomittain tuolla elokuulla. Sitten on se syksyn jakso, joka on sitten ne syksykuukaudet siellä elo, syys, lokakuu. Sitten on semmoinen aika lyhyt niin sanottu ensilumen kautta kilpailuun valmistava jakso. Ja se on siinä marraskuussa ja varsinkin se ensilumen jakso jää kisakauden aikaisen alun takia melko lyhyeksi. Eli se on käytännössä, ensimmäiset kisat alkaa jo siinä valmistavan jakson aikana ja siellä tulee jo ensimmäiset sitten maailmancupin, eli tärkeät kisat jo siellä sitten sen lopulla, mutta se on noin käytännössä se marraskuu siinä, milloin sitten päästään niin kuin valmistautuu niin sanotusti lumella siihen kauteen. Ja sitten on kilpailukausi, joka sitten jatkuu sitten sieltä joulukuulta tuonne maaliskuulle. Ja käyn niin kuin jokaisen näiden kauden ajalta vähän läpi sitten, että minkälaista se rytmitys ja muutamia esimerkkejä, mitä se voisi silloin olla. Ensin se kesäharjoituskausi, eli kun toukokuussa aloitetaan se harjoittelu, niin tärkeää on se, että se progressiivisesti lähtee käyntiin. Ne on semmoisia kohtuusuuria ne harjoitusmäärät koko tämän jaksoajan. Määrällisesti harjoittelu on niin kuin periaatteessa niin kuin sen Norjankin mallin mukaan, niin aika lailla se sillä lailla meillekin menee, että ne on niin kuin suurimmillaan tällä jaksolla, mutta ne kasvaa progressiivisesti koko ajan tämän jakson ajan sieltä alusta sillä tavalla, että tämän jakson lopussa ne on niin kuin siellä heinä-elokuun vaihteessa, niin oikeastaan ne harjoitusmäärät on niin kuin korkeimmillaan. Mutta tosissaan koko ajan pysytään niin kuin melko isoissa harjoitusmäärissä. Tehoharjoitukset koko ajan mukana ja sillä tavalla, että niitä on myös kaikilla tehoalueilla mukana, eli siellä on myös MK-harjoituksia mukana niin kuin koko kauden ajan ja se on ehkä se, mitä Jussi tuossa mainitsi siitä, että lineaarisesta mallista, että ei ihan semmoista lineaarista mallia ole, että ne olisi kokonaan pois alkukaudesta ne kovat tehot, vaan niin kuin nykyhiihdon vaatimukset on vähän semmoisia, että pitää pystyä se suorituskyky on niin tärkeässä roolissa siellä talvella, että sitä pystytään säilyttämään, niin niitä on niin kuin koko ajan mukana, tietysti vähemmässä määrin siellä niin kuin alkukaudesta, mutta sillä tavalla, että niitä on koko ajan mukana ja tehoharjoituksia tulee keskimäärin noin 2-3 kertaa viikossa. Sitten eri tehoille. Voimaharjoituksia 1-2 kertaa viikossa. Ja tässä nyt nämä esimerkit, ja mitä tässä puhun, niin tämä on niinku sitä semmoista jaksoa, missä niinku se pääpaino on siinä kestävyyden ja niiden kestävyysominaisuuksien kehittämisessä. Ja näissä esimerkkeissä ja tässä niin tuo voimaharjoitukset on niinku enemmän ylläpitäviä. Ja sen takia niitä on ehkä kerran viikossa, joillain viikoilla 2 kertaa viikossa. Sitten voi olla urheilijakohtaisesti, jos niitä voimaominaisuuksia on tarvetta niin kuin kehittää, niin sitten voi olla erillisiä jaksoja, missä niitä voimaominaisuuksia kehitetään. Silloin niitä voi olla enemmän viikossa, niitä harjoituksia. Ja silloin ne on myös, niin kuin täällä oli äsken jo puhetta, niin ne on silloin enemmän niin kuin pääharjoituksia. Nyt näissä esimerkkeissä ja tässä ne voimaharjoitukset on ylläpitävinä ja ne ei ole niin kuin pääharjoituksia siellä viikolla, vaan ne on siellä niin kuin sitten ylläpitävinä harjoituksina mukana. Ja se, miten niin kuin normaalisti niitä voimaharjoituksia sinne laitetaan, niin ne on aika useasti ne on niin kuin tehoa edeltävänä päivänä ja ne on semmoinen vähän niin kuin herättelevä kautta myös valmisteleva harjoitus siihen tehoharjoitukseen. Tai sitten mitä nyt on niin kuin ehkä ihan viime aikoina myös ruvettu käyttämään ja ehkä vielä enemmän niin kuin jopa sprinttihiihtopuolella, mutta myös vähän muualla, että ne tehdäänkin toisena harjoituksena sen tehoharjoituksen jälkeen samana päivänä. Eli esimerkiksi aamupäivällä on vauhtikestävyysharjoitus ja sitten iltapäivällä tehdäänkin siihen sitten semmoinen aika lyhyt, mutta kuitenkin semmoinen ylläpitävä voimaharjoitus. Lepopäiviä noin kerran viikossa, eli aika lailla se tulee noin kerran viikkoon, vähintään joka 10. päivä se lepopäivä sinne osuu, mutta aika lailla se menee normaalirytmityksellä, että se on noin kerran viikossa tulee sitten ihan puhas lepopäivä. Ja
se semmoinen ehkä iso rytmitys on, että noin semmoinen, tuolla onkin, että 12-20 päivää, että semmoinen 2-3 viikkoa harjoitellaan niin kuin kovaa ja sitten tulee semmoinen selkeämpi niin kuin palauttavampi pätkä, mutta se ei välttämättä ole niin kuin kokonainen palauttava viikko. Eli sillä tavalla, kun Jussi puhui niitä, että on 3-1 niin kuin viikkorytmitys, niin se vähän ehkä käytännön toteutuksessa sekoittuu se viikkorytmitys johtuen siitä, että miten ne leirit osuu ja muuten sinne, että se kaikki viikot, niin kuin, ne ei osu samoille päiville aina ne tehot, vaan ne vaihtelee eri viikoilla ja sitten myöskin se, ne viikot saattaa niin kuin näyttää sen kokonaismäärän suhteen vähän samanlaisilta, mutta siellä on sitten kuitenkin selkeästi se rytmitys, että siellä on tietyissä väleissä sitten se semmoinen selkeämpi palautuspätkä. Mutta kesäkaudella varsinkin, niin ne saattaa näyttää niin kuin kokonaismääriltä, että ne on aika lähelle samanolosia, mutta siellä on sitten kuitenkin noin 2-3 viikon välein selkeämpi palautuspätkä, joka ei välttämättä ole sitten ihan viikon mittainen. Mutta toi on niinku niitä perusjuttuja, millä kaavalla se tuo suurin piirtein tuo alkukesän menee. Tuossa on sitten semmoinen esimerkki vähän, että mitä se voisi olla jossain kesäkaudella, kesä-heinäkuussa. Siinä on semmoinen viikko, missä on 1 lepopäivä. Sitten on 2 selkeästi semmoista aerobista peruskestävyyspäivää, eli tiistaina tulee tosi paljon määrää. Ja myös keskiviikkona tulee aika paljon sitä aerobista määrää. Siellä on pikkasen herättelevänä nopeusharjoittelua. Ja sitten siinä on 2 tehoa tuossa viikolla. Tehdään torstaina tehoharjoitus ja lauantaina tehoharjoitus. Eli tässä viikolla nyt on 2 tehoharjoitusta. Joillain viikoilla sitten osuu 3 tehoharjoitusta. Ja tehoista niin toinen on semmoinen, mikä on kevyemmällä teholla. Tuo tasatyöntöharjoitus tuolla torstaina, siinä on enemmän niin kuin minuutteja. Ja siellä mennään niin kuin semmoista aerobista kynnystä kautta vauhtikestävyyttä. Ja sitten tuolla lauantain tehoharjoituksessa niin mennään sitten anaerobista kynnystä ja ihan maksimikestävyyttä. Eli siellä tulee sitten niin kuin kovempi tehoinen harjoitus. Ja tässä esimerkissä nyt tuo voima on tuolla tuon lauantain tehoharjoituksen perään. Eli siinä tehdään semmoinen ihan lyhyt voimaharjoitus. Ja sitten on pitkä harjoitus. Tuommoisella aikuishiihteellä normaalisti ne pitkät harjoitukset siellä noin 3,5–4 tunnin paikkeilla on sitten se pitkä harjoitus. Ja sitten toi varmaan jatkuisi tuosta sillä lailla, että seuraavana maanantaina voisi olla sitten taas lepo. Ja se, että se voima on tuolla, niin siinä sillä lailla pystytään saamaan tonne niin kuin 2 semmoista ihan selkeästi aerobista päivää. No tuolla toisessa on vähän nopeutta, että se vähän tulee sitä hermolihasjärjestelmää, mutta muuten, että saadaan sinne niin kuin ihan puhtaita myös semmoisia päiviä, missä on ihan puhasta semmoista aerobista kevyttä peruskestävyysharjoittelua. Ja ei tule sille hermolihasjärjestelmälle niin paljon sitä kuormitusta. Mutta siinä esimerkki kesäharjoitteluviikosta. Sitten voidaan mennä syksyyn, eli semmoinen niinku rytmitys vähän lisääntyy. Sitten ne viikot vähän niinku rupeaa näyttämäänkin sillä, että niissä on selkeästi ehkä niinku semmoisia, missä on vähemmän sitä määrää. Että tulee vähän pitempiä niinku niistä selvemmät ne niinku tehojaksot, että tehdään niinku tehoharjoituksia vähän selvemmin. Ja sitten myöskin uskalletaan palauttaa vähän enemmän. Ja siellä voi olla joko aerobista harjoittelua enemmän tai sitten ihan sitten niinku lepoviikko, kevyt viikko siellä välissä. Että se on selkeästi se viikko, koko viikko on sitten niinku kevyempi. Tehoharjoituksia ehkä sitten tuolla niinku rupeaa olemaan se noin 3 per viikko ja samalla kaikki tehoalueet siellä on edelleen käytössä, eli siellä on vauhtikestävyysharjoituksia ja sitten on siinä anaerobisen kynnyksen tuntumassa olevia harjoituksia ja maksimikestävyysharjoituksia ja sitten ne, niin kuin äskeisessäkin tuossa esimerkissä menee, niin ne menee limittäin, että samassa harjoituksessa voidaan tehdä useita tehoharjoitusta. Ja samalla tavalla voimaharjoitukset oikeastaan menee vielä tällä jaksolla kuin tuolla aikaisemmallakin, eli aika usein tosissaan sitten ennen tuota tehoharjoitusta semmoisena vähän niin kuin herättelevänä kautta voimaharjoituksena. Ja edelleenkin se voima, silloin kun sitä tehoa tehdään paljon, niin se on vaan ylläpitävinä siellä, että silloin ei yritetä sitä voimaa kehittää. Lepopäivät samalla tavalla noin kerran viikossa. Ja sitten monesti tähän jaksoon osuu semmoinen selkeämpi kilpailutehosten
maksimikestävyysharjoitusten niin kuin jakso, missä esimerkiksi harjoituskisojen kautta tehdään semmoinen selkeämpi jakso. Se on elokuussa tai syyskuussa, monesti jommassa kummassa ja siinä tai sitten jopa molemmissa tulee semmoinen lyhyt jakso, että missä tehdään selkeästi noin viikon aikana useita kisatehoisia harjoituksia ja sitten sen jälkeen ja ennen sitä on sitten selkeämmin semmoista aerobisempaa, vähän kevyempi tehoisempaa harjoitusta. Ja sitten kun lokakuussa taas niin on enemmän semmoista aerobista määräharjoittelua ja siellä taas ne tehot vähäksi aikaa tulee vähän niin kuin kevyemmälle teholle, eli käytännössä siellä tehdään niin kuin VK-anakynnysharjoittelua, siellä on enemmän selkeästi sitä määrää ja monesti sinne osuu myös sitten niin kuin korkean paikan leiri, mihin se tulee niin kuin luonnostaan myös, että siellä on järkevää harjoitella niin kuin sen tyylisesti sitä harjoittelua. Ja se kova harjoitusjakso on ehkä vähän lyhempi kuin siellä kesällä, jossa se saattoi olla se melkein 3 viikkoa aika kovaa ja sitten tuli vasta se selkeämpi palautus. Nyt se tulee sitten jo vähän lyhyemmässä syklissä, eli se on ehkä noin 2 viikkoa tai jos on oikein semmoinen kova tehoharjoituspätkä, niin se on jopa alle 2 viikkoa, noin vähän reilu viikko ehkä ja sitten sen jälkeen tulee selkeämpi, kevyempi jakso. Ja määrät vähän tippuu sieltä kesästä väkisellä, koska sitä tehoharjoittelua on enemmän ja se on aika lailla sen mukainen, mitä tuossa oli Jussi-esityksessä, myös se, mitä ehkä siellä Norjan mallissa on. Tuossa sitten esimerkki syyskuun jaksolta, missä osuu muutama rullahiihtokilpailu ja siellä on myös sitten testijuoksua ja sitten siellä on vielä 4, eli tuossa nyt tulee pikkasen reiluun viikkoon, käytännössä 8 vuorokauteen tulee 4 tehoharjoitusta. Ja sitten siellä välissä on ihan selkeästi sitä kevyttehosta aerobista harjoittelua ne päivät, eli tuota PK1 ja sitten siellä on tässä esimerkissä nyt sitten se voimaharjoitus on tuolla keskiviikkona, eli se on semmoinen lyhyt herättelevä voimaharjoitus ja ennen testijuoksua ja tuossa voimaharjoituksessa voi ehkä tehdä enemmän ylävartaloa. Siinä aika maltillisesti pitää tehdä jaloille sitä voimaa, koska siellä on tuo juoksu seuraavana päivänä, mutta siinä pystyy ylävartalolle tekemään kuitenkin niin kuin hiihtoa ajatellen niin sitä voimaharjoitusta vähän ja silloin se ei ole tuosta seuraavan päivän testijuoksusta sillä lailla pois ja siinä pikkasen herätellään niitä jalkoja testijuoksua vai. Ja tuossa tosissaan ihan kisaomaisia harjoituksia tulee 3, jotka on sitten niin kuin kisatehoisilla, eli maksimikestävyystehoisia selkeästi. Ja sitten sit siellä on semmoinen selkeästi aerobisempi kestävyysharjoitus tuolla lauantaina, joka on sitten niin kuin vauhtikestävyystaso. Ja edelleen pitkät harjoitukset siellä 3-4 tunnin paikkeilla. Ja ehkä se sitten vielä mitä tuosta rytmityksestä voi katsoa, että yritetään perinteistä ja vapaata aika tasaisesti hiihtää rullilla ja vähän vuorotellen, että tulee sitä kuormitusta sille lihastasolle, just mitä tässä ollaan puhuttu, niin vuorotellen jalkalenkkejä sillä tavalla, että niitä ei ole peräkkäin, vaan ne osuu myös tuonne sopivasti niin kuin rullahiihtojen väliin, ettei tule niin kuin peräkkäisinä harjoituksina esimerkiksi pitkiä jalkalenkkejä, jotka kuormittaa iskutukseltaan paljon jalkoja ja sillä tavalla saadaan niin kuin sille lihastasolle sitä rytmitystä jaettua, mitä tässä ollaan puhuttu. Ja se sama näkyy siellä aikaisemmassa kesäharjoituksessa, niin siellä myös samalla tavalla oli sitä mietitty, että ne harjoitukset menee sillä tavalla, että se lihastason kuormitus jakautuisi mahdollisimman sillä tavalla, että ei tule peräkkäisinä päivinä esimerkiksi ylävartalolle tai sitten iskutusta jaloille. Mutta kokonaismäärä edelleen tuossakin viikolla kohtuu korkealla. Noina aerobisina päivinä tulee parhaimpina se 5 tuntia kevyttä PK:ta ja harjoittelua ja sitten myös noilla tehoharjoituspäivillä kuitenkin tulee helposti se lähes 3-4 tuntia nyt verryttelyineen sitä kokonaisharjoitusmäärää. Sitten kilpailukauteen valmistautuminen, eli käytännössä se, kun siirrytään lumille ja valmistaudutaan niihin ensimmäisiin kisoihin, ja se tapahtuu yleensä tuolla marraskuussa, silloin päästään niin kuin lumille. Ja siinä ehkä se, että
ei muuteta sitä harjoittelua sen perusrytmityksen osalta kovinkaan paljon siitä tai oikeastaan yhtään siitä kesäharjoittelusta. Se jatkuu aika samanlaisena se rytmitys niin kuin perusperiaatteelta, mutta nyt siirrytään vaan lumelle hiihtämään, eli ne rullahiihdot vaihtuu käytännössä lumella hiihtämiseksi. Pidetään edelleen siellä se juoksu mukana sillä tavalla, että se lihastason kuormitus pysyy niin kuin sillä tavalla monipuolisena ja sitten se voimaharjoittelu edelleen siellä mukana niin kuin tämä harjoituskausi oikeastaan aika samalla tavalla kuin oli siellä kesäharjoituskaudella. Ehkä siinä marraskuun alussa pystyy vielä harjoittelemaan määrällisesti vähän enemmän, kun ei ole vielä kisat alkanut, mutta sitten käytännössä kilpailut alkaa viimeistään marraskuun puolivälissä. Tulee maajoukkuetasoiselle urheilijalle ja maailmankappia tasoiselle urheilijalle, niin siinä tulee aika tärkeitä katsastuskisoja, missä pitää jo olla niin kuin sillä tavalla hyvässä suorituskykyisessä kunnossa, että pystyy sitten sen kansainvälisen maailmancupin paikan sieltä ensimmäisistä kisoista ottaa ja pääsee sitten niin kuin niitä kisoja hiihtämään, niin sen takia siinä pitää olla jo kohtuu hyvässä. Aivan niin kuin kovimmat urheilijat, niin niiden ei tarvitse olla vielä niin kuin hirvittävän suorituskykyisessä kunnossa omalle tasolle, vaan ne enemmän vielä menee harjoituskisoina, mutta sitten niille, jotka taistelee niistä paikoista sinne, niin siellä pitää olla jo sitten omalle tasolle aika hyvässä niin kuin suorituskykyisessä kunnossa, että pystyy sitten pääsemään joukkueisiin sitten tuonne maailmancupiin. Mutta ne alkaa siinä marraskuun puolessa välissä ja ne tulee niinku sit kovina harjoituksina siihen mukaan. Käytännössä sitä marraskuun puolesta välistä niin rupeaa olemaan jo sit joka viikko niin 2 kisaa. Vähintään 1 kisa ja osalla niinku vähän riippuen sitten siitä, että mitä hiihtääkö sprinttiä ja normaalimatkoja vai onko pelkkä sprinteri vai pelkkä normaalimatka hiihtäjä, niin niitä tulee noin 2 kertaa viikossa melkein just siinä. Ja tosissaan voimaharjoitukset säilyy edelleen siellä mukana noin 1-2 kertaa viikossa. Ja edelleenkin se lepopäivä osuu noin kerran viikossa. Kyllä käytännössä se rytmitys menee sillä, että se on noin kerran viikossa se lepopäivä niin kuin koko harjoituskauden läpi. Tuossa nyt sitten esimerkki ensilumilta marraskuun alusta, missä tulee sitten ensimmäisiä tarkkailukisoja, että mitä se siellä voisi olla. Eli tuossa on varmasti edellisellä viikolla on voitu olla, että siinä on päästy jo vähän niin kuin lumille hiihtämään ja siinä on tullut ihan semmoista kohtuullista harjoittelua ennen tuota jaksoa. Tuossa nyt on noin 10 päivän jakso vai onko tuo 10 päivän jakso. Ja siellä ensimmäisissä hiihtoharjoituksissa, niin siellä on sitten ensimmäinen teho, joka on sitten noin viikkoa ennen kuin täällä tulee ensimmäiset sitten niin kuin ihan oikeat kisat, niin siellä on kovatehoinen tai semmoinen progressiivisesti nouseva tehoinen harjoitus, missä lopussa mennään sitten jo ihan kisatehoon. Ja siinä on myös sitten tehty kirejä vähän sinne vetojen loppuun, eli saadaan myös sitä ominaisuutta harjoitettua. Sitten on ihan puhasta peruskestävyyttä, sen jälkeen seuraava päivä, sitten tulee huilipäivä ja sitten alkaa niin sanotusti taas uusi harjoittelupätkä. Et siinä tulee kesken tuon kova harjoitusjakson niin 1 lepopäivä tuohon ja sitten taas jatkuu. Ja nyt sitten tuolla ehkä se voima on siirtynyt jo vähän aikaisemmaksi ja sen takia, että se on niin kuin, osa haluaa sen tehdä ehkä lähempänä noita kisoja, mutta osalle taas on hyvä, että se on riittävän kaukana noista kisoista, että ainakaan sit voimaharjoittelusta ei sitten ole niin kuin sillä tavalla, että se haittaisi negatiivisesti noihin kisoihin. Osalle se voi toimia vielä sillä, että se tekee sen paljon myöhemmin tuolla viikolla. Ja sitten tuossa, nyt kun on tuolla ollut tuo kovatehoinen harjoitus, niin tuolla on sitten ennen kisoja on vaan tuommoinen herättelevä harjoitus, missä käytännössä herätellään vähän sen sitä niin kuin nopeus- ja hermolihasjärjestelmää sprinttikisaa varten, eli siellä on vähän nopeusjuttuja ja siinä alle sitten niin kuin vauhtikestävyyttä sillä tavalla, että saadaan aerobia kunnolla toimimaan ja sen jälkeen sitten nopeutta. Ja sitten tulee 2 kisaa. Siinä saattaa olla voisi olla sunnuntaina sitten jollain kisa, jollain voisi olla perjantaina ja lauantaina kisa, mutta tuossa esimerkiksi osuu, että siinä on 2 kisaa peräkkäin ja sitten vielä sunnuntaina pitempi rauhallinen peruskestävyysharjoitus. Ja yleensä kisapäivien alkukaudesta varsinkin vielä, niin silloin kun
harjoitellaan niin kuin vielä vähän enemmän, niin näiden kisojen jälkeen vielä iltapäivällä saattaa olla niin kuin hiihtämällä ihan peruskestävyysharjoitus, mutta sitten ehkä myöhemmin kisakaudella niin kuin näkee, niin ne monesti vaihtuu sitten semmoiseksi lyhyemmäksi juoksulenkeiksi nuo iltapäivät tuolla kisojen jälkeen. Mutta tuossa esimerkiksi vielä, kun ollaan niin sanotusti harjoitusjaksolla, niin siellä vielä hiihetään sitten kisojen jälkeen niin kuin peruskestävyysharjoitusta. Sitten kilpailukausi, ja tässä nyt tuo esimerkki on tosissaan sieltä sillä tavalla, että jos on niin kuin käytännössä maailmankapitasolla ja tulee sitä matkustamista paljon, niin sen mukaan, miten se siellä ehkä rytmittyy. Se kilpailukalenteri ohjaa kisakaudella todella paljon sitä, niin kuin, että miten se rytmitys menee. Ja yleensä sinne osuu 1-3 kilpailua per viikko. Ja sitten yleensä ne kilpailut tuolla maailmankapissa, ne on perjantai, lauantai, sunnuntai, niin se voi osua sillä, että siellä on joko 3 päivänä peräkkäin kilpailu, tai sitten se on 1 niistä päivistä, tai sitten 2 niistä päivistä. Ja sitten se vähän riippuu, miten se aina kelläkin osuu. Ja siellä esimerkiksi nykykalenterissa niin sprintitkin osuu. No nykyään ne on pääasiassa lauantaina, mutta ne voi olla perjantaina tai lauantaina esimerkiksi sprinttikisa, ja sitten monesti sunnuntaina on joku normaalin matkan kisa. Ja nyt yleisin kalenteri on melkein sillä, että perjantaina on normaalin matkan kisa, lauantaina on sprinttikisa ja sunnuntaina on taas normaalin matkan kisa. Ja sitten se riippuu urheilijasta, että onko semmoinen, joka hiihtää niin kuin kaikkia matkoja ja saattaa hiihtää sen 3 kisaa, vai onko puhas sprinteri, joka hiihtää sitten vain 1 kisan siellä viikonloppuna, vai onko puhas normaalin matkan hiihtäjä, joka sitten hiihtää ehkä 1 tai 2 kisaa, jos siellä on 2 normaalin matkan kisaa. Ja maanantai osuu yleensä matkustuspäiväksi, ja se monesti silloin menee lepopäiväksi, tai sitten siellä on joku ihan yleensä lyhyt, kevyt PK-lenkki. Ja sitten siihen viikkoon pyritään saamaan 1 pitempi aerobinen peruskestävyysharjoitus, ja se yleensä se päivä, mihin se saadaan niin sinne sopimaan, niin on tiistai, keskiviikko tai torstai, vähän riippuen siitä, että miten se sitten seuraavana viikonloppuna taas ne kisat on, alkaako ne perjantaina, lauantaina vai sunnuntaina se oma kisa, ja myöskin sen matkustamisen ja muiden suhteen. Mutta että pyritään, että siellä kisakaudellakin on 1 semmoinen vähän pitempi aerobinen peruskestävyysharjoitus, se osuu nuihin päiviin. Ja sinne sitten osuu nuille päiville myös ehkä se joku viikon toinen semmoinen ihan puhas peruskestävyysharjoitus. Sitten se tehoharjoitus, taas riippuen niistä kisoista, mitä hiihetään, niin se osuu yleensä keskiviikko, torstai, perjantai päiville. Ja yleensä 1-2 vuorokautta ennen kuin se on se kisa, ja se on vähän sitten kans, että siinä eri urheilijoilla, että mikä itselle niin kuin tuntuu toimivan parhaiten, tai sitä myös vaihdetaan vähän kauden aikaan, että halutaanko tehdä semmoinen niin sanotusti vähän kehittävämpi tehoharjoitus siellä, silloin se voi olla 2 päivää ennen, jopa 3 päivää ennen, eli siellä jopa keskiviikkona ehkä, jos ensimmäinen kisa on vaikka lauantaina, vai sitten onko se vaan semmoinen niin sanottu herättelevä harjoitus siihen kisaan, jos edellisenä viikonloppuna esimerkiksi ollut 2 kisaa, niin sitten tehdään se päivää ennen, eli jos kisa vaikka ensimmäinen kisa on perjantaina, niin sitten tehdään torstaina, tai jos ensimmäinen kisa on lauantaina, niin sitten tehdään perjantaina. Ja silloin se on semmoinen vähän lyhempi harjoitus, ja se on semmoinen herättelevä. Mutta se tosissaan vaihtelee paljon siitä, että mitkä ne seuraavan viikon kisat on, ja se myös vaihtelee urheilijallakin sillä, että se voi vaihtaa sitä niin kuin jossakin vaiheessa kisakautta, että se tehdäänkin 2 päivää ennen ja joskus päivää ennen, mutta monesti jokainen urheilija löytää siihen sen, millä se itsellä niin kuin kaikista parhaiten toimii sitten, että missä kohtaa se on siinä. Ja voimaharjoituksia yleensä pyritään pitämään, että se pysyisi se noin kerta viikkoa, ihan joka viikko kisakaudella matkustuksia ja muun takia sitä ei saa, mutta että sillä tavalla, että ei jäisi niin kuin liian pitkää taukoa siitä, että sitä voimaharjoitusta ei ole siellä, koska sitten kun sen seuraavan kerran tekee, niin lihaksisto ei ole sen voimaharjoituksen jälkeen niin kuin ihan parhaassa mahdollisessa kunnossa, jos sitä tulee liian pitkä tauko, että lihakset tulee kipeäksi helposti, kun on liian pitkä tauko, eli sen takia se pyritään pitää siellä säännöllisesti mukana, mutta kisakaudella ne voimaharjoitukset on tosi lyhyitä ja semmoisia enemmän vaan herätteleviä, ja ne on niin kuin yksittäisenä harjoituksena, niin ne on aika lyhyitä ja siellä on aika vähän niitä toistoja. Mutta se yleensä osuu tiistai, keskiviikko, torstai päiville, vähän riippuen kanssa sitten siitä seuraavan viikonlopun kisoista ja sitten siitä matkustamisesta ja muusta. Ja käytännössä maailmankappia
tuommoisessa lajissa kuin maastohjossa, missä maailmankappi pyörii koko ajan, niin niitä kisoja on koko kisakauden läpi. Ja jos haluaa maailmankapin kokonaiskilpailussa menestyä, niin käytännössä silloin hiihetään niin kuin joka viikonloppu ja ollaan koko ajan siellä kisoissa. Sitten taas, jos ei siinä ole niin kuin tavoitteita ja keskitytään vaan niin kuin yksittäisiin kisoihin, niin silloinhan sinne jää niitä väliviikonloppuja ja silloin pystytään niin kuin tekemään niitä harjoitusjaksoja siellä talvella. Ja varmasti kaikilla on niin kuin hyvä saada sinne johonkin väliin se harjoitusjakso, vaikka nyt maailmancupin kokonaiskilpailuakin yrittää, niin nykypistesäännöllä vaan sieltä on hankala olla pois, koska sitten sinne käytännössä menettää, mutta että jos siellä jossakin kohti pystyy tekemään se harjoitusjakson, niin se pyritään sinne saamaan. Ja sitten tietysti ennen arvokisoja, siinäkin maailmancuppi yleensä jatkuu sillä tavalla, että se on noin 1,5–2 viikkoa ennen kuin arvokisat alkaa, niin on viimeinen maailmancuppi, että siinä ei pitkää väliä jää. Ja silloin siinä pitää niin kuin priorisoida sitä, että jättääkö siitä jonkun maailmancupin väliin ja tekee vähän pitemmän valmistavan sinne arvokisoihin vai onko se sitten vähän lyhempi. Ja yleensä ollaan niin kuin leirillä, mutta se on enemmän sitten se, että siinä siirrytään niin kuin leirille ja pystytään vähäksi aikaa rauhoittamaan se harjoittelu, pikkasen tekemään ehkä joku 1 tai 2 semmoista niin kuin valmistavaa harjoitusta, eikä pelkkiä kisoja, niin sitä kohti sitten niitä arvokisoja. Tuossa nyt sitten kilpailukauden esimerkkiä, eli tuossa nyt on esimerkki siitä, että siinä on edellisenä viikonloppuna ollut kisat lauantaina ja sunnuntaina. Sitten maanantaina matkustetaan ehkä uudelle paikalle, silloin kerkeä tehdä lyhyen pienen juoksuverryttely. Sitten tiistaina tehdään vähän pitempi peruskestävyysharjoitus ja se voimaharjoitus osuu tuossa nyt sinne tiistaille. Sitten keskiviikkona pystytään tekemään vielä ihan tuommoista niin kuin rauhallista peruskestävyyttä tolle viikolle. Ja siellä on perjantaina ensimmäinen kilpailu, niin normaalin matkan 10 kilpailu, niin torstaina tehdään sitten siihen semmoinen avaava. Ja aika tyypillisesti semmoinen avaava harjoitus on se, että hiihetään noin 2 kertaa 10 minuuttia vähän niin kuin nousevalla teholla. Käydään siellä jo lähellä kisatehoa siellä toisella vedolla. Ja sitten monesti siihen päivään osuu myös suksitestit, eli se on yllättävänkin kuormittavaa, helposti tulee tuosta edellisestä päivästä, niin se teho-osuus ei voi olla kovin iso siinä, koska sitten myös siinä tehdään monesti suksitestejä ja se kuormittaa myös sitä. Ja sitten on kisa, ja nyt tällä urheilijalla on sitten toinen kisa sunnuntaina, niin se pystyy tekemään tuommoisen rauhallisemman peruskestävyysharjoituksen tuossa lauantaina. Ja yleisesti talvella niin kisojen jälkeisinä reeneinä on semmoiset lyhyet juoksuhölkät iltapäivällä tai illalla. Tässä oli mun esitys. Meni nopeammin nyt läpi puoleen tuntiin, mutta